Täällä Lokomon pihassa jännittynyt naispääosanäyttelijä Malla Malmivaara alias Karoliina odottaa päivän roolisuoritustaan, joka on elokuvan keskeisimpiä hetkiä. Näemme hänet elokuvassa ensimmäisen kerran. Hän saapuu tyttöystäviensä kanssa Lokomon pihaan kysymään Tommilta ja kumppaneilta, missä on pyynikki eli pynsä. Ja siitäkös lempi leimahtaa. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Katsokaa elokuvaa vuonna 1985. Kerro vähän, minkälainen hahmo Karoliina on. No, Karoliina on semmoinen elinvoimainen, hyvä huumorintajuinen, rento mimmi, joka on päättänyt viettää kesän välittämättä muiden mielipiteistä ja alkoi kierrellä festareita ja reissata, niin kuin roadtripata ympäri Suomeen, mutta sitten sille käykin vähän siinä matkan varrella jotakin. Ja no ei, kyllä se festareita edelleen kierretään, mutta se on jotenkin kiva henkilö, semmoinen rento ja semmoinen ehkä itsenäistymisen kesää tässä vietän. Miten sä valmistauduit Karoliinan rooliin? No, mä aina aloitan sillä tavalla, että mä luen sitä käsikirjoitusta monta kertaa ja tavallaan ensimmäisellä lukukerralla yleensä, jos tulee semmoinen vahva intuitio siitä henkilöstä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että mä haluan tehdä sen roolin. Ja sitten lisää lukemalla, niin sit mä käyn niin kuin yksityiskohtaisesti tavallaan jokaisen repliikin läpi, että millä tavalla se ihminen ajattelee. Sitten voi mennä vähän niin kuin taaksepäin siinä omassa iässä, että miettii niitä ekoja kotoa irtaantumisvaiheita ja festarikesiä ja tämmöistä näin. Sitten olen aika paljon katsonut niin kuin 80-luvun materiaalia ja leffoja ja sellaista, miettinyt puvustusta ja sitä hahmoa ylipäänsä. Sä haluat itse vaikuttaa roolivaatteisiin, onko näin? Kyllä. Mulla usein tulee tosi vahvoja mielikuvia siitä tyypistä, että miettii, että mitkä sen vaikuttimet on. Aivan. Ja sillaisen niin kuin juuret, missä se on, mistä dikkaa. Mietin myös, että mitä musiikkia se kuuntelee. Ja mun mielestä vaatteet on niin suuri osa sitä sen ihmisen kulttuuria ja sitä, että kuka sä oot. Niin sen takia vaatteilla voi tehdä mun mielestä tosi paljon ja syventää. Ja ettei se ole vaan sillä, että on läntätty jotain. Aivan. Et nytkin kun ollaan 80-luvulla, niin siinäkin kuitenkin mahtuu aika monen tyyppistä stylia, niin kuin aivan. Olemme huomanneet. Kyllä. Eikä ne haavat ole vieläkään umpeutunut kaikilta osin ainakaan omalta kohdalta.